Niin. Ronja, mä otan valokuvaa. No niin. Sieltä tulee. Ihan totta. Ai, ihan se tunnettu mä. Joo. No kerro vähän, mitä sä oot tehnyt? Jos mä menen kattoo niitä Hannan käsitöitä sillä aikana. Ei kun osaa tässä jo. Haluatko sä tulla pukin kanssa vähän juttelemaan? Tules vaan kun nuo tytöt, kyllä sä voit sinne nyt heti mennä. Jaa, mitä te leikit? Tule kertoa, mikä sun nimi on. Tule. Ai, semmos leikkiä, tutkia. Mä tiedän. Onko se joku hieno leikki on? Joo. No niin, tule mitään. Mene Petra, mä otan kuvaa. Menepä Ronja. Oi. Sano tänäkin, kuka sä olet? Emilia. Meneekö löytyä? Kuinka kauan ne Emilia maksaa? Sä oot eskarilainen vai? Mitäs sä olet tehnyt? Mitä? Ei tarvitse kertoa, että ei tarvitse. Kuppi on vaan niin kauhean utelia. Vaan niin kauhean kiinnostunut tänä lapsella on ollut. Se on ottanut karkioon. Joo. Niin.